Suomalainen säveltäjä, sanottaja ja toimittaja Petri Kaivanto vierailee samanaikaisesti Havannassa kuin Yhdysvaltain presidentti. Mitä mieltä sinä olet tästä Obaman aika yllättävästä visiitistä? Eiköhän se pelaa aika lailla Hillary Clintonin kampanjan pussiin, ja toisaalta tietenkin Obama haluaa lunastaa ne odotukset, mitä oli silloin, kun hänelle myönnettiin Nobelin rauhanpalkinto aika yllättävästi, ennen kuin hän varsinaisesti oli tehnyt mitään kovin suurta. Niin, tai edes pientä. Luuletko, että tällainen jenkki-invasio tuolta odotettavissa kenties parin vuoden kuluttua noin 1 000 000 amerikkalaista turistia, voiko se olla uhka tälle Kuuban alkuperäiskulttuurille? No, jo nyt on nähtävissä se, että kyllä turismi on muuttanut Kuubaa, niin kyllä varmasti se tulee muuttamaan sekä hyvässä että pahassa tämä Kuuban avautuminen. Nähtäväksi jää, toivottavasti Kuuba kuitenkin on ylpeä, isänmaallinen kansa, joka pitää omasta erityisluonteestaan kiinni José Martín ja Simón Bolívarin hengessä. Sinä olet tottunut jo Kuuban kävijään. Mitä sä sanoisit tälle alokkaalle, eli Obamalle? Miten? Anna pieni vihje Barackille. No maan tavalla, että ensinnäkin ei ole käynyt Kuubassa, jos ei ole ajanut kaikilla mahdollisilla eri peleillä, eli kokotaksilla, ladalla, Moskvitsilla, Volgalla, Amerikan raudalla ja hevoskärryllä ja guagualla, paikallisbussilla, kuubalaisten seurassa, kuubalaisten työläisten kyydillä, tuplahärkävankkureilla. Et siis jos ei ole näitä kokenut, niin ei ole käynyt Kuubassa. Se on yksi ensimmäinen. Ja muutenkin täytyy kokea sähkökatko, täytyy kokea hyönteismyrkytys. Hirveästi on kaikkia kuubalaisia juttuja. Mulla on ollut semmoinen crash course tässä morsiamen kanssa. Niin mullakin on vielä paljon oppimista, mutta näitä mä suosittelisin Obamalle. Ja paikalliset sapuskat, ei täällä kannata ruveta niin hienostelemaan. Riisiä ja papua vedetään ja hummeria. Olikohan tämä niin kuin tällainen jonkinnäköinen taivaan merkki, että satoi, kun hänen koneensa laskeutui? Onko tämä joku enne? Joo, siis kyllähän mehän kaikki salaliittoteoreetikot tiedämme, että HAARP-järjestelmällä pystytään manipuloimaan ilmastoa ja jopa järjestämään Fukushiman ydinonnettomuuksia, niin voi olla, että ihan turvallisuussyistä järjestettiin nyt sade. The Rainmaker. Vai onko se? Siinä on myös symboliikkaa ja sitten tietenkin, että palmusunnuntai, että Jeesus ratsasti Aasilla Jerusalemiin, Obama tuli Air Force Oneilla Havannaan. Tässä on ilmeinen yhteys, koska toisin kuin luullaan, niin sosialistinen Kuuba niin ei mitenkään ole ollut erityisen uskontokielteinen, vaan täällä kyllä on kristittyjä kirkkoja, joka lähteen löytyy helluntalaisia, mormoneja ja jehovia ja tietenkin sitten tämä afrikkalainen voodoo-peräinen santeria, niin palmusunnuntai takuulla oli tarkkaan harkittu. Siinä on myös tämä symbolinen juttu, että Obama on jonkun sortin Jeesus olevina tietenkin. Ja ehkä tämä on vaan jäät kun sulaa, kun vettä tulee. Joo. Kato, Guerra Fria, kylmä sota on nyt päättymässä. Mutta sitten sulla oli se viimeinen kysymys. Se oli ne terveiset. Terveiset. Sen sä kerroit jo. Et sä kysynyt. Joo. Entäs terveiset sitten Obamalle? Terveiset Obamalle. Guantánamo takaisin Kuuballe ja Karjala takaisin Suomelle. Ja heti!